Tervetuloa tähän pieneen luontotuokioon. Tämä vie muutaman minuutin. Voit tehdä tämän harjoitteen lähes missä tahansa ja lähes koska tahansa. Tämän tarkoituksena on hyödyntää luonnon hyvinvointivaikutuksia kiireisen työpäivän keskelle tai stressaavissa tilanteissa. Voit esimerkiksi istua työpisteesi ääressä ja halutessasi sulkea silmät. Voit miettiä sitä lempipaikkaasi luonnossa. Jokin mielipaikka luontoympäristössä. Se voi olla joko lähellä tai kaukana, vaikka siinä kotipihalla tai työpaikan lähellä tai sitten jossakin kauempanakin. Voit tosiaan sulkea silmäsi ja miettiä, miltä sinusta tuntuu, kun olet matkalla sinne mielipaikkaasi luontoympäristössä. Onko se innostunut tai odottava tai helpottunut? Miltä sinusta tuntuu, kun tiedät, että kohta pääset sinne mielipaikkaasi luonnossa? Siellä voi olla karheaa kalliota, mustikan varpuja, käpyjä, avaramaisemaa, tiheää metsää, karheita puunkuoria, suojaisia paikkoja. Tai se voi olla veden äärellä. Mieti hetki, mitä kuulet, mitä näet, mitä tunnet. Vähän riippuen siitä, mikä sinun mielipaikkasi luonnossa on, voit nyt kuvitella, että nojaat puun runkoon, istuen esimerkiksi, niin että lapaluusi ja takaraivosi koskettavat puun runkoa. Voit vetää henkeä sisään ja puhaltaa kevyesti suun kautta ulos. Hengitä syvään nenän kautta ja puhalla suun kautta ulos. Voit hengitellä omaan tahtiin ja vähitellen kuvitella, että aina kun hengität sisään, hengität sieltä puiden juurista lähtien jalkojesi kautta. Pysäytät hengityksen hetkeksi kehoosi, josta voit puhaltaa sen ulos runkoa pitkin ja puun oksista aina sinne taivaalle, kenties sinne taivaalla lipuviin pilviin saakka. Ja kun sitten hengität taas sisään, voit kuvitella, että hengität aina sieltä raikkaasta yläilmoista, pilvistä saakka. Puun oksat ja runko tuovat sen kehoosi. Pysäytät hengityksen hetkeksi. Ja kun hengitäs ulos hengityksellä, se sama ilma kulkeutuu jalkoja pitkin juuristoon aina sinne syvälle maan sisään. Ja jälleen voit kuvitella, että hengität sisään sieltä maan kautta juuristosta kehoosi puun runkoon, oksiin ja puhallat ulos aina taivaisiin, pilviin, tuuliin. Ja hengität uudelleen sieltä yläilmoista uutta happea sisään. Oksien ja rungon kautta kehoon, jossa se hetkeksi pysähtyy.
Ja puolat ulos jalkojesi kautta juuriin ja niin syvälle maan sisään kuin on tarve. Ja toista rauhassa tätä sykliä omaan tahtiisi. Omassa mielikuvissasi. Voit ottaa tämän harjoittajan mukaasi ja hyödyntää tätä koska tahansa ja missä tahansa, milloin se oikealta tuntuu. Tai vaikkapa siellä mielipaikassasi, kun sinne seuraavan kerran menet. Voit tehdä tästä nopean harjoituksen tai viipyillä pidempäänkin. Hengitä vielä muutaman kerran syvään sisään ja ulos äskeisen mielikuvan avustamana. Ja kun siltä tuntuu, voit vähitellen availla silmiäsi ja palata taas tähän paikkaan ja todellisuuteen, missä olet. Toivottavasti päiväsi on vähän rentoutuneempi.